on ollut. Oikeasti? Oikeasti. Sillä yleensä aina finaaliin pääsee semmosia varasijoilla olevia bändejä, mutta tänään oli mun mielestä niinku todella hyvä kattaus päällä. Eli meidän musiikkiskene on hyvällä mallilla. Harri, sä hoidat tuota UMK:ta myöskin, niin voisit sä verrata vähän, että millä suunnan se muuten on tällä hetkellä? Missä vaiheessa te ootte? Me ollaan valittu meidän ensi kevään kilpailijat. Okei, eli nää ei voi enää osallistua. Ei, mutta ensi vuonna mä ottaisin varmaan nämä kaikki mielellään mukaan. All right. Janne, millainen ilta on ollut? Siis ainakin räjähtävää semmoista, niin kuin neillä ensimmäisen tahdin bändiä on ollut aika monta. Kyllä, ja kaikki on ollut tosi omanlaisia ja erilaisia. Ja mä diggaan siitä, että on iso kirjo erilaista musiikkia, että kaikki ei ole sitä samaa. Ei, välillä on räppiä aina, välillä on metallia aina. Nyt oli kaikkea. Niinpä, rockabillia ja sun muuta. Kyllä. Niin, ja säkin oot niin monipuolinen muusikko ja tuottaja ja keikkamyyjä ja vaikka mitä, niin kohta varmaan kuullaan sulta vaikka mitä. Mutta yes. Matias, sä oot tällä lavalla 13 vuotta sitten ollut tässä finaalissa mukana. Miltä tuntuu palata? Ihan mahtavalta. Mehän vuosi oli 2001 ja finaalissa oli sekä Turisas että Ensi Ferum, jos joku tietää. Molemmat bändit samassa finaalissa. Kumpikaan meistä ei valitettavasti sijoittunut kärkikolmikkoon ja sitten ajateltiin, että no ei se mitään. Jatketaan sitten kuitenkin. Kuka sä voitti silloin? Enpä muista. Aivan. Eli jos tänään ei välttämättä voittoa tule, niin ei kannata sitten murehtia. Sulla on muuten tosi hienot noi sun pensselit. Kiitos. Onko Movember meneillään kenties? No tää on ehkä tämmönen yhteen sattuma, että mun tämmönen joku eksistentiaalinen kriisi sattui just Movember-aikaan, mutta kaksi kärpästä yhdellä iskulla. Aivan, hienot on. Mutta olkaapa hyvä, ottaa Skari vielä tosta oman mikin, vai ei täällä? Kaikille ovat. No, tää riittää hyvin. Toi Bastu aloitti ja sehän oli tuttu bändi tuolta semifinaalista mulle ja mä tykkään siitä tosi paljon. Melodista kamaa, bändi on hyvä, innostunut, taustalauluja käyttää hyväkseen, mieletön energia ja hyvä aloitus koko illalle sillä tavoin, että ne esiintyy yleisölle. Mä tykkäsin tosi paljon. Joo, mä tykkäsin erittäin paljon siitä niin kuin rumpalin basistin hyvästä groovesta, joka teki sen heti ja jalka alkoi vipattaa. Se oli ilosta ja menevää musaa. Ja oli hyvin biiseistä. Emo olisi voinut viljellä vieläkin enemmän. Tässä oli niin kuin erittäin hyviä kitarasovituksia muun muassa. Siinä oli sellainen hyvä huoleton yhteismeininki. Mä dikkasin. Tuollainen block party-tyyppinen brittipoljento suomen kielellä laulettuna, se on niin kuin tosi jotenkin musta virkistävä. Ja se viimeinen Tampereen biisi, se kuulosti jo heti hitiltä. Että mä mietin ihan samaa. et lisää. Ja olikohan mulla tästä jotain? Siis tässä musatyylissä niin kuin varsinkin tuo basson merkitystä ei voi aliarvioida. Musta niin kuin basisti, ei kuin yliarvioida, ei kuin vähätellä. Basisti hoiti hommat hienosti, sitä mun piti sanoa. Ja trumpetis plussaa. Mennäänkö eteenpäin? Ei mulla ole tähän mitään lisättävää. Todella hyvä. Joo, New Generation MCS, eli räppikolmikko. Kaikilla kolmella oli ensinnäkin mun mielestä niin kuin tosi sujuva ja niin kuin tarkka toi flow. Se, että niin kuin artikulaatio on kohdallaan ja niin kuin riimeistä saa selvää, niin se ei ole aina itsestäänselvyys, kun on kyse tällaisista nuorista, suhteellisen aloittelevista MC-tyypeistä, ja tässä se kyllä onnistui. Erittäin hyvä meininki, selkeästi niin kuin viihdytty treeniksellä ja kelattu tuota omaa juttua, varsinkin sanoituksia ihan selkeästi mietitty paljon, ne oli niin kuin tosi tärkeitä. Tuossa esittelyssä mainittiin sana pop. Mun mielestä niin kuin lauletut kertsit ei välttämättä vielä tee sitä poppia tarpeeksi. Et mun mielestä oli aika niin kuin old schoolia räppiä. Tosin se nyt ei ole mun niin kuin ydinosaamisaluetta, mutta kyllä mä sitä on aika paljon kuunnellut tässä vuosien varrella. Eli tuollainen biisien niin kuin riimi, laulettu kertsi riimi rakenne, sitä voisi niin kuin ihan mun mielestä niin kuin miettiä vähän enemmänkin ja vähän rikkoa sitä rakennetta. Sitten miettiä niitä räkkejäkin vähän siltä kannalta, että ne niin kuin
olisi yhtä tärkeässä tai isossa roolissa kuin se mitä sanotaan tai mitä ne riimit niin kuin kertoo ihmisille. Joo, ne pohjien tausta, tai siis pohjat, niissä ehkä voisi käyttää hieman enemmän tuommoista niin kuin sovituksellista rohkeutta, se, että se kulkee samaa tai sitä linjaa koko ajan, niin se ei välttämättä tee siitä niin kuin, ne patternit ei kaikki tarvitse olla auki yhtä aikaa ja yhtä lujalla koko ajan. Mutta mä diikkasin kanssa tosi paljon siitä teidän taimista. Se oli niin kuin pohjan kanssa helvetin hyvä ja myöskin te keskenänne hoiditte, toimititte asian erittäin loistavasti. Ja pitkissä seteissä mä toivoisin, että tulisi enemmän soolo-osuuksia jokaiselle jäbälle. Nythän oli tosi niukkoja koko ajan, että se oli se trio, joka hoiti sen homman, mikä oli hyvä, mutta jos on pidempiä settejä, niin kannattaa ottaa sellaisia, että joka jäbällä on niin kuin omia biisejä mukana kanssa. Joo, mulle tuli ehkä semmoinen mieleen, mä tiedän, se voi olla pieni logistinen ongelma, mutta kyllä tavallaan tuon seurattavuuden kannalta niin live on aina live ja siinä mielessä, että mitä jos siellä pystyisikin olemaan joku soittamassa jotain instrumenttia livenä lavalla, niin se mun mielestä ehkä vähän liittyen tähän taustajuttuun, että ehkä ne jäi vähän sillain, niin kuin vähiten kiinnostavaksi tässä jutussa ja sillain, että sit sinne loppusettia kohden olisi toivonut, että siellä olisi tavallaan tapahtunut jotain uutta. Että se oli, mutta että niin, mä mietin, että voisiko tässä olla bändi. Hei, me unohdettiin antaa ekalle bändille uploadit, eli mun mielestä annetaan Bastulle nyt heti tässä vaiheessa uploadit. Ja sitten annetaan myöskin New Generations MCS:lle uploadit kanssa. Ja sitten mennään Harvidenttiin. Mä kirjoitin tähän, että musiikki oli sarkastista vittuilua. Ja se diggasin todella paljon. Se oli äkkiväärää, todella epäkonventionaalista ja kaikki välispiikkejä myöten oli ihan niin kuin silkkaa vyön alle iskua. Ja mikäs siinä? Mutta siinä kaauksessa niin siinä oli kaunetta ja siinä oli niin kuin myöskin se, että kun ne biisit alkoi yhtä aikaa, niin myöskin loppu yhtä aikaa. Eli se homma oli suhkot hyvin läjässä kuitenkin siinä kaikessa kaaoksessaan. Siinä nämä mun tärkeimmät siitä. Osa, se oli muuten hauskaa, kun Harviden tuli lavalla, niin osa yleisöstä säikähti ja lähti pois. Ehkä ne säikähti sitä laulajaa, jollei tämä lava meinannut riittää. Mä näin teidät Arabiassa jo ja mä olin silloinkin tosi niin kuin vaikuttunut. Silloin mulle jäi vähän skitsofreeninen olo siitä koko meiningistä, mutta nyt mä niin kuin tajusin sen, mistä teissä on kyse. Mä silloin taisin jo sanoa, että teillä niin kuin radiosoittoa en voi luvata, mutta niin kuin pitäkää vaan toi. Mulla oli hyvin sama fiilis tuosta skitsoudesta tuolla Nosturin semifinaalissa. Oli tänään edelleen, vaikka ehkä tiesin paremmin, mitä odottaa ja osasin varautua. Mutta kyllä mulle silti setin jälkeen jäi se fiilis, että tämä jollakin tavalla kosketti mua todella syvältä. Niin, kiitos siitä, että jatkakaa valitsemallani linjalla. Niin harvoin voi sanoa, että joku bändi on originelli. Tästä bändistä voi todellakin sanoa sen. Yes, aplodit. Harvident. Mikäs tässä on seuraava? Taken ilmeisesti. Tuota noin. Tääkin oli jo tuttu bändi semifinaaleista. Mitäs? No biisit on todella haastavia ja te ette todellakaan ole tehnyt musanne itselleni helpoksi. Ja välillä ehkä tulee se olo, että sit niin kun toivoisi, että se bändi pystyisi vielä olemaan vielä paremmin niin kun Pocketissa sen musan tasolla. Se on ehkä niinku se yhteensoittohomma jäi mun mielestä ehkä edelleen heikommaksi lenkiksi tässä ja se on ihan treenattava asia, joten se ei siinä saa ole tätä paha. Mä oon tässä huomioinut, että esimerkiksi rumpali otti tuossa vikatilanteet mun mielestä todella ammattimaisesti.
Livenä sattuu ja tapahtuu kaikenlaista ja jotkut hämmästyy ja lopettaa tai mitä ikinä. Mut rumpali jatko menemistä ja bändi jatko menemistä ja se oli mun mielestä todella tommonen ammattiliike koko bändiltä oikeastaan. Mulla on ehkä Takenin suhteen vähän sama juttu, kun mulle tuli melkein ehkä 70% bändejä tänään yksi semmonen yleiskommentti mieleen. Että teillä on rumpali siellä, teillä on aika monessa tapauksessa todella hyvä rumpali siellä, niin että bändit kuuntelis enemmän sitä rumpalia, eikä lähtisi nokittaan tai kiilaamaan, koska siitä tulee semmoinen, se on tavallaan niin kuin kaikki soitto on ok, mutta sitten, että siinä se viimeistely jää siitä, että kaikki soittaa pikkasen eri taimilla, ja se rumpali on se, jonka se pitäisi määrätä, ja kaikkien muiden pitäisi malttaa kuunnella, missä rumpali menee paremmin, ja se on vaan sitä treenikämppäosastoa. Mutta joo, nämä oli nyt ehkä näitä, mitä mulle tuli tästä päällimmäisenä mieleen. Joo, siis toi tietynlaisen mun mielestä ehkä transen yhdistelmä metallin oli hyvin mielenkiintoinen. Mielestä voisi sitä niin kuin naittaa enemmän yhteen. Et nyt oli niin kuin irrallaan toisistaan, että se olisi paljon mielenkiintoisempaa, että ne olisi vielä enemmän jotenkin yhdessä. Sen e-kielen tai mikä se matalin ääni siellä nyt sattuu olekin sen vireen kautta, niin sen se jynssääminen, niin se ei loputtomiin jaksa innostaa. Että se on kuultu jo aika moneen kertaan, niin just tuollaisilla vivahteilla ja sovituksilla, niin niihin saa lisää eloa, vaikka sitten jynssäisikin sitä eetä siellä taustalla. Mutta laulajalla oli komea matala mörinä, mutta mä sanoisin, että artikulaatio olisi semmoinen juttu, mitä voisi katsoa. Mä en ollut ihan varma, että tuliko niissä aina sanoja. Siihen kiinnittäisin huomiota. Onko se väliä? On. Mennäänkö eteenpäin? Mennään eteenpäin. Okei, laitetaan Takenille aplodit. Joo, Kicking Five, sen mä näin jo semifinaalissa. Tyylikäs bändi, hyvä meno. Itse asiassa samat asiat kuin viimeksikin, että rohkeammin vielä esiintymistä, ehkä remseempää meininkiä. Kitaristit vois vähän ehkä ottaa vielä enemmän semmoisia omia tontteja. Nyt ne soittaa aika paljon samoja juttuja koko ajan. Ja toivon edelleenkin, että kosketinsoittaja vetää enemmän semmoisia boogie-woogie-juttuja sinne väliin, koska siellä ei hirveästi kuulu, jos vetää pelkkiä sointuja sinne mukaan. Sitten se edelleenkin fyysinen seikka voisi istua. Se olisi tyylikkäämmän näköistä tässä lavalla, tuossa tyylisuunnassa. Hyvä bändi, mä dikkaan. Joo, Rauman Mike Ness, niin karismaattinen keulokuva, ja sitten kun tulee iän myötä sitten, niin kun sitä mörinää ja karismaa ja botnesia ääneen, niin se on niin kuin siinä. Ehkä semmoinen ainoa miinus musta tässä oli se, että oli hirveän vakavia, ehkä niin kuin basistihaitaristia lukuun ottamatta, että niin kuin jotenkin semmoista pientä iloa siihen esiintymiseen, se olisi aina kiva nähdä siellä lavalla. Ja mun mielestä se Las Vegas oli oikeasti hyvä biisi. Ja se oli ehkä sitten, kun se oli se suora biisi, se ränttätäntä shufflen oli ehkä hieman haasteellinen vielä, mutta toi suora komppi ja se biisinä oli mun mielestä erittäin hyvä. Parasta biisiä tänä iltana. Ja joo. Muotokieli oli niinku piuhoja myöten erittäin hyvin hallussa, että oli niinku kangaspäällysteiset piuhat, niin siinä oli mun mielestä niinku mietitty hommaa. Ja mulla oli tää sama, että kaikkien katseet ylös niistä soittimista ja yleisöä kohden, niin saadaan se kontakti siihen yleisöön paljon paremmin. Ja tosiaan, niinku, jos niitä vähän miettisi niitä sovituksia, että mitä kitaristit soittaa keskenään ja mitä pianisti soittaa, että kaikkien ei tarvitse soittaa koko ajan, ja myöskin se, että mistä oktaavista soitetaan ja mitä soitetaan, niin siihen tulisi paljon enemmän dynamiikkaa ja henkeä siihen, niihin kappaleisiin. Niissä ei sinänsä ole mitään vikaa, mutta niitä kannattaa vähän miettiskellä, että siinä kerkee sitten kato juoda kaljaa ja muuta sitten välillä. Ehe. Joo, eikä tässä kaikki pääasiassa tullut jo. Mä laitoin, että mä tykkäsin just siitä sama homma, että silloin kun rumpali veti suoraan, siinä oli tosi hyvä drive siinä sen soitossa ja toimi todella hyvin. Että sitten taas tässä musassa
taas ihan toisella tavalla, niin rima on myös aika korkealla. Et mitä enemmän mennään tuonne jonnekin Nashvilleen päin, niin rupeaa löytyä aika kovia soittajia ja kovia bändejä. Niin kyllä se perusjalka tässä musassa on ehdottomasti se, että se junakomppi kulkee ja menee, niin kuin pysyy tosi hyvin näpeissä. Ja se ei ollut huono, mutta se on semmoinen, mitä ehdottomasti ei voi koskaan treenata liikaa. Hei, Kickin Five. Yes. Seuraavaksi lavalla oli Volta. Oho, panaja paikalla. Loistavaa. Volta on bändi, joka on selkeästi niin kuin valinnut oman tiensä. Olisi kiva kuulla, että miksi te olette päätyneet tällaiseen kokoonpanoon, joka niin kuin toisaalta herättää kysymyksiä ja toisaalta asettaa aika isoja odotuksia. Mennään siihen kohtaan, että täyttyykö ne odotukset. Ja haasteita. Ja haasteita nimenomaan. Laulajatar eläytyi mun mielestä tosi hienosti ja nautti selvästi lavalla olosta. Ja pidin äärestäkin tosi paljon. Kitaristilla oli mun mielestä hienoja niin kuin tällaisia Coldplay-tyyppisiä sointuratkaisuja. Ja sympaattinen yleisilme tuli mulle niin kuin ensimmäisenä mieleen. Ja parhaimmillaan lavalta kuultiin aika niin kuin semmoista maagista ja ilmavaa musisointia. Mutta sitten se juttu, että mun tapauksessa ne odotukset ei ehkä ihan täysin täyttyneet. Niin kuin siinä yhdessä biisissä, vikas biisissä, kun Neito rupesi paukuttaa sitä rumpuja, niin sitten niin tavallaan tuli heti yksi uusi ulottuvuus ja se heräsi koko homma niin kuin henkiin sen myötä. Että kannattaisi niin kuin miettiä ehkä, että voisiko vielä lisää värittää koskettimilla tai lyömäsoittimilla. Se ei siis välttämättä tarkoita sitä, että pitäisi ottaa uusi tyyppi mukaan bändiin. Että kyllä tuolla neljällä hengellä se onnistuu mainiosti. Joo, koska mä kirjoitin myöskin ennen sitä vikabiisiä, että lyömäsoittaja voisi olla tässä niin kuin hyvä juttu. Ja se ei tosiaan niin kuin, ehkä sitten vaan rohkeammin laulajan ympärille jotain asioita, koska sillä saadaan niitä crescendoja sitten niin oikeasti nostettua. Plus, koska se nyt lepäs se taimi vähän niin kuin tämän akustisen kitaron varassa, niin se ei, niin kuin ihan, se ei levännyt, se ei ollut rento, vaan se oli vähän hermostunut sitten kuitenkin, joka taas vie terää, tai siis semmoista sitä ilmavuutta ja sitä lempeyttä ja keveyttä pois tuosta musiikista, mutta dikkasin tosi paljon. Se oli niin kuin, mä kirjoitin, että se on niin kuin, mulle tuli heti sellainen visuaalisesti kaunis kuva siitä musiikista. Ja ei muuta kuin flowhun keikalle. Mulle taas ehdottomasti ei tullut semmoista oloa, että olisin kaivannut rumpalia tähän bändiin. Joo, en mäkään rumpalia. Siis ei rumpalia. Joku, joka pitää sen. Se oli niin kuin ihan sillä lailla hyvin jo sovitettu siihen sitä rytmiä ja sitä voisi vaan työstää enemmän ja se voisi löytyä myös siitä. Mulla on kaksi ehkä pointtia, mikä tästä bändistä, tää oli todella lumoava tunnelma, tietysti hyvin erilainen kuin tänään mikään, mutta sitten tuli semmoinen fiilis, että voisiko tämä niinku kantaa vielä niiden spiikkejä ja biisien välillä jotenkin myös, että se vähän ehkä hajosi aina siihen väliin, ei niinku huonolla tavalla, mutta että se ei enää ihan kantanut se sama tunnelma kuin niiden biisien aikana. Ja kakkos huomio oli semmoinen, että akustisen soundi on aika dominoiva, ei siis vaan niin kuin balanssina, vaan sellaisena konnotaatiosoittimena. Että se on aika nopeasti, varsinkin se rämpytyssoitto, niin ollaan siellä nuotiofolkin parissa. Ja se siis on ihan hyvä, mutta jos sitä on jokaisessa biisissä, mä en tiedä onko se niin kuin kiinnostava. Että mun mielestä silloin kun akustisella soitettiin näppäilyjuttuja, ja ne muut soundit, synat ja sähkökitara ja tämmöiset ja just perkussiot ja tämmöiset tuli sieltä vähän enemmän esiin, niin nämä oli ehkä niitä, missä soundi muuttui eniten ja myös ehkä muuttui kiinnostavimmaksi. Et sitä voisi ehkä sitä sovitusosastoa työstää. Mun mielestä oli todella, todella virkistävä ja todella tämmöinen erilainen juttu ja tavallaan tämä valinta, että ei ole rumpalinen, mun mielestä ihan perusteltu ja toimiva, ei mitään. Yes, Volta. Yeah. Sitten tuli Kuopiosta Retards on the Run. Ja mä kirjoitin tähän heti, että asenne edellä, että enemmän niin kuin punk kuin rock mun mielestä. Niin heti kun lähti se kolmas biisi, niin
mä dikkasin tosi paljon, koska siihen asti mä kelasin, että on tätä perusrockia, että tässä ei ole mitään, mitä mä enää voisin löytää tästä musiikista itselleni, mistä mä voisin digata. Mutta sitten yhtäkkiä se kolmas biisi, niin mun mielestä ihan loistava kappale ensinnäkin. Ja sitten siinä olikin just sitä jotain uutta ja erilaista, mikä siihen, niinku, siihen koska se muotokieli oli täydellinen niinku Thunderbird-passasta lähtien ja oli huivit ja systeemit, niin se on nähty niin moneen kertaan, että tommosia biisejä kun laittaa menee, niin sitten ollaan niinku jotain uusilla vesillä. Et siitä mä dikkasin tosi paljon. Ja no okei, kisan kaunein ja tyylikkäin rumpali totta kai. Ja sillä lähti just oikealla tavalla ne biisit liikenteeseen. Ja laulajalla oli aika suomalaiseksi harvinaisen korkea ääni, koska suomalaiset perusbaritonit niin vetää täältä. Niin sieltä lähti korkealta ja siitä mä dikkaan. Siinäpä mun puolesta. Mun mielestä tässä bändissä oli kaikilla on tavallaan oma paikkansa, just laulajan rekisteri, kaikki niin kuin täydentää toisiaan hienosti ja todella tiukkaa esiintymistä. Tässä oli mun mielestä bändi, josta muuta olisi voinut ottaa kans tossa setin rakentamisessa vähän esimerkkiä. Okei, siinä oli se kitaravirityys tuokio, mutta muuten tää rullasi tavallaan alusta siitä ekasta, kun rumpali huutaa setin käyntiin, niin siitä ihan loppuun asti niin jokainen niin kuin biisistä siirtymä toiseen oli semmoinen, että se ei katkenut missä se flow jatkuu koko ajan, koko setin läpi. Hyvä. Niin just se, että kukaan ei siellä lavalla niin kuin hävennyt tai pyydellyt anteeksi, että siellä kun ollaan lavalla, niin sitten ollaan staroja. Tässä oli niin kuin se asenne just kohdallaan. Ja tuossa niin kuin sleaze-genre, niin teillä oli just sopivasti semmoista niin kuin rosoa ja epätarkkuutta. Niin kuin siihen tyyliin kuuluukin, mutta siitä huolimatta ei mun mielestä pysy hienosti kasassa. Hienoa toimintaa. Mun pitää vielä sanoa siitä, just kun ikään kuin kritisoin sitä perusrockia, niin mulla tuli siis Hole, Courtney Love, sit kolmannesta biisistä mieleen, ja mä diggaan siitä bändistä, niin siinä on niin kuin se, mihin tähdätä mun mielestä niin kuin siihen suuntaan. Vaikka se nyt onkin jotain grungea 90-luvulta, niin mitä sitten? Niin ja sit mun piti sanoa anekdootti, että laulajan siis raitahousut, niin mä olin 14-vuotiaana Tampereen luokkaretkellä, niin mä pöllin yhdestä kaupasta semmoset täsmälleen samanlaiset. Eiköhän se ollut siinä. Okei, okay, Retards on the Run, uploadit heille. Sitten meillä olisi Urja. Tästäkin jo kuulee, että ehkä illan suurimmat uploadit silloin. Ehkä se voi johtua siitä, että ilta oli ohi ja kaikki oli väsyneitä. Iloitsi, että pääsee kotiin. Eikä, mutta Urja sai todella hyvin jengi mukaan ja hyvät uploadit settinsä jälkeen. Ja eikä syyttä. Tiukasti soittaa, osaamista riittää kaikilla omilla instrumenteissaan. Mä diggaan stemmoista. Varmaan jokaiseen lappuun on kirjoittanut, että voisiko saada lisää stemmoja. Urjan kohdalla niitä oli ja tykkään niistä erittäin paljon toimii. Mutta Urja myös esiintyi yleisölle rohkeasti. Ei vaan sitä, että moshataan tässä niin kuin pää irti keskenään tässä lavalla, vaan se oli sellaista, että jokainen soittaja siinä bändissä tuntui, että se otti sen katsekontaktin sinne yleisöön, tuomareihin kaikkiin ja tykkäs siitä, positiivinen meininki ja se soiton riemu tarttu kyllä selkeästi yleisöön ja meihin tuomareihinkin, ainakin itseeni. Ja tässä oli sama fiilis, että setti oli rakennettu hyvin, että tämä rullas alusta loppuun kiinnostavana mun mielestä läpi. Hyvät biisit ja ainoa, mistä ehkä, jos jotain kritiikkiä pitää keksiä, niin mun mielestä ehkä jossain kohtaa biiseissä olisi olla pikkasen enemmän ilmaa, että kaikki veti aika satalasissa sitten kuitenkin alusta loppuun koko biisin läpi, että vaikka komppeihin tai kitarasovituksiin tai tämmöistä, niin saisi sillä kertsit. Ehkä siellä Arabian nuorisotalolla niin keikalla niitä on ehkä. Mistä se kertoo, että ensi viikolla on tällainen näin? Niin, vai mitä? Ei täällä ole bändi enää siis paikalla.
basistilaulajan soitto näytti hyvältä, se kuulosti hyvältä, se oli helpon näköistä ja oikea rock-kukko-asenne ja hymystä se lähtee. Joo, ja komea ääni myös. Varsinkin niissä hitaamissa biiseissä nikkasin äänestä tosi paljon. Ja jälleen kerran oli niin kuin omaperäinen bändi, mikä on ollut tämän illan teema mun mielestä ja todella hauska olla tuomarina tällaisena iltana. Hei, Urjalle yes, vielä. Yes. Ja nyt me vissiin lähdetään sitten miettimään. No niin. Kiitoksia. Antakaa aplodit meidän tuomaristolle. Nyt on se hetki, että he vetäytyvät hetkeksi. Mä otan vaikka sen mikin, kiitos. Hetkeksi miettimään, että kuka sitten näistä 8 upeasta bändistä yltää sitten parhaimmaksi tänä vuonna. Eli lyhyt tauko.